Eli moi kaikki. Eli tässä on mun koira, eli eikö se söpö? Tää on Frank ja tää on 3 vuotta. Tää aina kantaa noita mun iskähousuja jonnekin kaikkialle. Mutta siis tää video niinku periaatteessa kertoo mun koirasta tai silleen, että ne seurataan mun koiraa. Mutta se on tämmönen aika pikkunen, tällainen ihan pieni, tää on Staffi ja tää on tällainen ihana pikkunen on. Se tykkää nuolee muuten, mut siis tässä se nukkuu ja tuolla on se lelut. Tossa on se vesikuppi. Sitten tossa lukee, toi on kai sen ja siinä lukee Love me, love my dog. Eli se on kokonaisuudeltaan, niin tää nyt tässä kokonaan näkyisi silleen, koska pitää mennä aika kauas. Jos mä nyt siirtäisin tätä tuolia. Noin. No kuitenkin tää on niinku sen paikka. Tuolla on aika hauska. Pikkunen. Mut meidän olohuone on nyt aika sotkunen. Mut nyt me tietenkin keskitytään mun vauvaan. Eli Frankiin. Ja ulkona on muuten lunta. Toivottavasti joulunakin, että ne jää jouluksi. Mut siis seuraava videon mä teen joulun jälkeen mun lahjoista. Eli tästä tuli nyt lyhyt video. Mutta ei se mitään, nyt jaksaa ainakin katsoa vähän niinku silleen. Mutta heippa!